Hyvää päivää, luova Suomen ihmiset, mä olen hetki laulaja Kaijo. Oon laulun tekijä, tee laulun ihan mistä vaan. 25 000 biisiä mä oon tehnyt ihmisistä, tehnyt uutislauluja Aamulehteen, tamperelaiseen ja pirkkalaiseen. No mikä se on sitten mun idea? Se on laulun kauppa, mä teen biisin ihmiselle. Sä haluut kertoa jonkun tunteen, mitä et muuten uskalla sanoo ääneen. Se vois olla rakkauden tunnustus, se voi olla vihan purkaus. Anteeksi pyytyy ihan mikä tahansa häävalssi, joku muu klisee. Mitä näitä nyt sitten on? Laulukauppa.com